terve. Enää 4 yötä joulua, jos mä oikein laskin. Ja nyt mennään sitten tässä epäonnen keksikalenterissa taas sitten lukuun 20 ja se löytyy sitten tosta. Täällä on aika hyvin jo kaikkia luukkuja auki, tosin noin lipukkeet ei pysy, mutta ei silloin merkitystä, mutta katsotaan nyt sitten mitä täältä tulee muuta kuin tätä lakritsimakusta herkkukeksiä. Niin kuin mä oon sanonut tuossa aina videoilla, että nää kyllä pudottaa nää lipukkeet aina kaverin maan pinnalle. Eipä ole kauhean pitkä lause, että saa nähdä sitten, kuinka helposti tän ymmärtää. Tässä on sitten, että live every day as if it were raining. Here is proverb. Elikkä no, Iiris proverb, sanalasku, Iiriksen sanalasku, vai tarkoittaako tuo irlantilaisen sanalaskua, mutta se menee jotenkin näin, että elä joka päivä niin kuin satais. Onko sitten Iiris, niin Iiris niminen vai irlantilainen, kun nämä on kaikki isolla, niin ei näe siitä. Versaaleilla, ei kun mikä se on, no joo, ei nyt, eikin ole taas merkonomia. Mutta ei ole pitkä aika enää jouluun, että piparitaikinat valmiiksi ja uunit ja semmoista. Ja kuitenkin tuommoista lepposaa ja rauhallista joulun odotusta ja palataan taas huomenna. Jee, morjes!